Ja oikein hyvää myösiltä, hyvät katselijat Etelä- ja Keski-Pohjanmaalla. Tervetuloa jälkipelaamaan kanssamme. Aiheena, kuten varmasti hyvin tiedätte, meillä on jääkiekkoilun kakkosdivisioonan ottelu Vaasan Sport SK. Ja mukana tässä ohjelman teossa ovat kummankin joukkueen valmentajat Kai Ruusvall Sportista ja pelaajavalmentaja Risto Kuusisto SK:sta. Millä tavalla seinäkyläiset lähdette Sporttia kaatamaan? No, tutulla tavalla vastakarvaa pelataan ja sotketaan vastataan kuviota. Ei se sen kummempia tarvitse. Kai Ruusvall, miten se on tuohon sanomista? Niin, no tietenkin me olemme valmistautuneet tähän Seinäjokisten kova vastakarva. Meillä on tarkoitus luistella hyvin voimakkaasti ja paljon ja pistää kiekkoa liikkeelle, niin eiköhän se karva siitä purkaudu. Tämä on samalla kärkikamppailu. Tuoko se lisää painita? Ei se tässä vaiheessa tuo, että se on se 2 pinnaa, minkä sitten saa, ei sen enempää. Ja aikamoisen kasan mainittu sitten maakunnan hunkkuna. Niin, no sit en mä sano mitään. Onko tai vaasalaisilla tällaisia paikkakuntakohtaisia merittejä tai painita tässä? Niin, no tietenkin. Tämä peli on mielenkiintoinen sikäli, että kun on tämmöisestä maakuntaottelusta kysymys, mutta kyllä se kuningus tosiaan punnitaan vasta lopullisesti keväällä. Mutta tietenkin tämmöinen välietappi tässä saavutetaan, kumpa tämän ottelun sitten voittaakin. Niin. No, otetaanpa numero veikkaus. No, kireä peli, 3 maalin voitetaan. Ja Risto. Saman verran mä oon ajatellut, että 3 voitetaan. Keinikin voittaa. Niin, tietenkin. Ja sitten joukkueet esittelyyn. Seniöjen maalivahtina tänään Jari Keskihakuni. Ja toisena maalivahtina Antti Eskelinen, numero 19. Ja sitten ykköskentällinen joukkueen kapteeni, numero 3 Jussi Laakso. Numero 5 Jussi Rämö. Ja 9 on Pasi Rasku. 13 Petri Isomäki. Ja 15 on Jarmo Mäkikoivusta tässä ykköskentällinen. 17 Juha Yrjölä on kakkoskentän puolustaja. Ja toinen, numero 6, Arto Laini. Ja hyökkääjät 21, Risto Kuusisto, joukkueen pelaajavalmentaja, joka Risto istuu täällä studiossa. Sitten Reijo Kuusisto, numero 16. Ja 14, Jari Loukola, joka tiettävästi on seinäjokelaisia omia kasvattajia. Sitten kolmaskentällinen, 8, Ari Korkiamäki. Ja äskeikko pelaa 5 pakilla. Joten mennään hyökkääjiin. 10 Jari Anttila, 20 Jari Parviainen ja 25 Marko Telenius. Sitten tuomari, päätuomari Harsunen ja linjatuomarit siinä äkkiä sitten. Jan Erik Nesman Sportin maalissa tänään varalla numero 1 Iiro Holmeen. 25 oli tuo Jan Erik Nesmanin numero. Ykköskentällinen numero 4 on Robert Salo puolustuksessa ja 2 Jukka Ristimäki. Ja ykköskentän hyökkääjät 21 Jan-Erik Österblad, 11 Juha Ilkka, joukkueensa kapteeni ja 16 Jari Kiviniemi. Kakkoskentällisessä tänään puolustuksessa 6 Kenneth Talbeck, numero 5 Pasi Ratovius. Ja hyökkäyksessä 13 Kari Tamminen, 12 Tapani Ilkka, korjaan Tapani Tikka tietysti, ja 10 Jouko Ruostekoski. Ja kolmas kenttä tänään puolustuksessa 26 Toni Niemi ja 22 Kari Sillanpää. Ja hyökkäyksessä 15 Juha Niemi, 27 Jukka Seppo ja numero 7 Stefan Söderholm. Ja niin sanotussa vilttiketjussa
puolustaja 14 Henrik Invenius ja hyökkääjät 9 Ari Tuulari ja 17 Petri Syrjälä. Ja niin siirrymme sitten seuraamaan ensimmäistä erää kuvanauhalta. Miten tässä tämä alkuasetelma oli? Pelasiko ykköskentällinen ykköskentällistä vastaan vai mitenkin? Kairuus. Niin, minä lähdin siitä, että tämä äskiäko ykköskentällinen ei pelaisi meidän kolmoskenttää vastaan. Entäs Risto? Me ei sen tärkeämpään sitä katsottu, että vuoron perään ketjut pelaa, mutta meillä on kaksi semmoista vahvempaa ketjua, että ne siinä enempi tulee peliaikaa saamaan, mutta ei meillä mitenkään erityisen taktiikkaa ollut Sportin ketjuja vastaan. Tässä ensimmäisessä erässä tuli jäähyjä muutamia. Olitteko antaneet ohjeet, että pelata heti alussa saakka kovaa? Risto. No, me pelataan vastakarvaa ja se on kovaa peliä ja tosin nämä ei siihen varsinaisesti kuulu tämmöiset tappelutilanteet, mutta usein tämmöisiä aiheutuu latausta pelissä. Niin tässä tilanteessa tulee nyt sitten Sportin Ilkalle jäähy 2 minuuttia koukkaamisesta ja sitten SGK Reijo 6 saa 2+10 minuuttisen. Oliko siinä jotain aivan erikoisen kovaa sitten? Ei, se 10 minuuttia tuli kuulemma mailan päällä lyömisestä, mutta niin tilanne lähti siitä, että niin oli katko tulossa ja Sportin mies ajoi vielä meidän miehen selkää ja sitten repautti nokkiinsa ja meni vielä tyhmyyttänsä kyllä jälkitilanteessa lyömään takaisin siinä. Ja tämä 10 minuuttia näyttää sen, että siinä hetken kuluttua tuli myöskin Risto Kuusisto tuohon viereen odottamaan ja 2 minuutin jälkeen pääsee sitten kentälle. Tuo 10 minuuttia on ikään kuin henkilökohtainen sitten. Kyllä, ja se oli erittäin surkea meille. Meillä ketjut meni sekaisin sillä kohdalla. Yksi sentteri jäi pois sitten. Juuri tässä vaiheessa kentällä on tilaa, koska Sport pelaa myös 3 pelaajalla. Yleisöhän Vaasan hallissa on 1600 vähän päälle maksanutta ja muutamia satoja vapaalippulaisia tai muita korttilaisia, joten ehkä vähän yli 2000. Oli eikä se ollut aika mukavasti? Niin, tietenkin se ihan hyvä, mutta jotenkin kyllä jäi kaipaamaan, että enemmänkin olisi yleisöä odottanut tähän otteluun. Ilmeisesti vaasalaisyleisö ei ole oikein vielä tottunut tähän kakkosen tasoon. Kyllä se varmaan sitäkin on. No, joka tapauksessa tämä meidän jälkipelimme muuttaa sikäli tilannetta, että kun tätä lasketaan seuraavaan nyt vähintään 100 000 katselijaa, niin onhan se kakkosen otteluksi aika paljon sitten kaiken kaikkiaan. Ja tilanne on edelleen 0-0 ja tuo pelipuolin ja toisiin on vähän tuollaista, olisiko sinne vähän niin kuin hermostuneisuutta? Siinä on semmoista ylilatautumista peliin ja silloin ei kummankaan peli tule kulkeen, mutta se on sähälimpiä. Joo, kyllä meidänkin otteissa selvästi näkee tuommoinen lievä hermostuneisuus. Se näkyy kaikin tavoin. Luistin ei kulje niin herkästi kuin pitäisi kulkea. Tuossa äskiäkko pyrkii tämmöisen voimakkaisen taklauspeliin, niin meidän pitäisi luistelemaan pyrkii päästä eroon niistä. Ja kun se luistin ei oikein kulje, niin peli on aika vaikean näköistä. Vaikeata tai ei, peliä on pelattu 14 minuuttia ensimmäistä erää. Tilanne siis 0-0. Ja vähitellen yleisö täällä alkaa kaivata maalia puoleen tai toiseen ja nyt Sport pääsee hyökkäämään. Siinä on Tikka numero 12, joka laukoo sinne Rotoviuksen syötöstä. Aikaa kulunut 14.15. Mites sanot? Niin, toi on oikeastaan ihan 6-3-1 vastaan hyökkäys. Että Tapani Tikka hyökkää ja ne teki oikean selkeän ratkaisun. Maalivahti oli epävarma, liikkui sinne syötösuuntaan ja Tapani pisti kiekon etunurkan sisään. Pakki heittäytyi vielä siihen maskiksi, niin se oli aika vaikea torjuttavaa.
Ja siinä yleisö huokaa. Tilanne on Sportin painostaessa nyt 1-0 ja tässä kohta puoleen avautuu sitten uusi maali. Tilanne siellä on nyt Juha Niemi kentällä, samoin Jukka Seppo, 27. Siinä Jukka Seppo. Ja 7. on Stefan Söderholm. Onko tässä vaiheessa joukkueen taktiikat puoli ja toisin pysyneet samana vai onko muutettu? Kyllä, tämä ihan periaatteessa niiden suunnitelmien mukaan menee, mitä ajateltiin. Ja siinä Juha Niemi laukoo 2-0. Risto, sanotta, oliko tuossa puolustuspäässä jotain? Se oli maalivahdin maali. Se kuti ei tullut täys voimaisena perille asti. Siinä epäonnistui laukaus ja ne on yleensä kaikki vaarallisempia maalivahdilla kuin laukaus onnistui täysin. Peliaikaa ensimmäistä erää kulunut 15.34. Maalin tekijä siis 15 Juha Niemi ja syöttäjänä 27 Jukka Seppo. Ja tilanne on 2-0 Sportin hyväksi ensimmäisessä erässä. Ja lisääkin oli tulossa, mutta ei vain ollut onnea tai taitoa riittävästi Sportilla tuossa. Ja niin tämä ensimmäinen erä alkaa pikkuhiljaa kääntyä tuonne lopuilleen. Siinä Ratoviuksen laukaus. Onko niin, että tämä kakkosdivisioonan pelaajien kuntopohja on sen verran hyvä, että mitään väsymystä erään lopulla ei tapahdu? No kyllä mä uskon, että ainakin Sportin pelaajien kunto on erittäinkin hyvä tähän sarjaan, että se päinvastoin se peli sen kun tiivistyy, mitä pitemmän mennään, pääsee pelin kiinni pelaajat. Ja tässä esimerkiksi tämä meidän vihreä kenttä pelaa erittäin hyvän vaihdon. Siinä jatkuvaa painetta, vastustella monta maalintekopaikkaa. No ehkä tommonen pien harkinta jää puuttumaan siitä, että saataisiin se kiekko sinne maaliin. Että hiukan enemmän malttia tuohon, niin ihan selkeät maalintekopaikka. Risto, samaa mieltä omista? No, mä uskon sen, että keväällä SKK tulee olemaan yksi kovakuntoisimmista joukkueista. Me ollaan koko kesä tehty kuntopohjalla teidän töitä ja kyllä se joskus näkyy ja se on keväällä. Siinä kun ratkaisupelejä pelata toivottavasti. Ja nyt pelataan siis ensimmäisen erän viimeistä minuuttia. Ja kohta tulee sitten sellainen tapahtuma, joka lämmitti yleisöä vallan mahdottomasti. Kysymys on siitä, onko joku tietty tilanne paitsi jo vai ei. Sportilla on Robert Salo jäähyllä. 5-4 vastaan pelaa siis SKK tässä vaiheessa, kun ensimmäisen erän viimeinen minuutti on todella menossa. Ja siinä tulee toinenkin jäähy. Numero 6. Talbeck saa myöskin jäähyn korkealla mailalla pelaamisesta. Ja niin on SKK:lla 1000 taalan paikka tehdä, tai yrittää tehdä maalia 5-3 vastaan. Siinä nuo jäähylöistyjät Talbeck ja Salo. Ja onhan siellä sitten Reijo Kuusisto istuu edelleen tuota 10-minuuttista, mutta kenttä on muuten täysi. Ja tässä kohta tulee, tuossa oli se tilanne, katsotaanpa uusintana se. Siitä tulee nimittäin maali jatkosta. Paitsiota huutaa yleisö. Tuomari ratkaisee, että se ei ole. Katsotaanpa uusintana.
se ei näy kovin hyvin, mutta näkyy sen verran, että kävikö tuli. Minun mielestä kiekko selkeästi tuli siniviin. Tuomari ei puhaltanut peliä poikkea, ei ollutkaan itse. No niin, tuossa jälkimmäisessä kuvassa se kyllä, siinä oli tuollainen reilun tuuman ero, että kyllä tuossa nyt tavallaan niin kuin tuomarivirhe tuli ja yli ja siinä mielessä oli oikeassa, mutta kuten sanottu, Risto sanoi, niin tuomarin vihelyksen mukaan pelataan ja tilanne on 2-1. Maalin tekijä oli numero 13 Isomäki, syöttäjä numero 5 Rämö ja ensimmäinen erä päättyi 2-1 Sportin hyväksi jännittävien vaiheiden jälkeen. Ja niin olemme siirtyneet sitten toiseen erään tässä kuvanautetussa tilanteessa. Sportilla on edelleen Talbeck jäähypenkillä. Ja sinne kajauttaa Reijo Kuusisto, kun minuutti 11 sekuntia toista erää on pelattu. Tilanne on 2-2. Risto Kuusiston syötöstä Reijo Kuusisto on maalin tekijä. Mitä sanot? Se oli erittäin hyvä laukaus. Semmoinen sopivan korkunen takanurkka. Erittäin hyvin ammuttu. Eli Kuusisto on harjoitellut tuollaista tilannetta ja pelannut monta kertaa. Pelattu on muuten ja harjoiteltu. Velipoika on hyvä ampuun, ampuu vaan liian harvoin. Mistä sitä ampumavirrettä löytyisi lisää? Toivottavasti harjoituksista siellä sitä yritetään kehittää. No niin, tilanne on 2-2 ja ilmeisesti tässä vaiheessa valmentajien mielessä täytyy olla jotain uusia ajatuksia, mitä sinulla taidossa on. Niin, totta kai tuossa aina kun menetetään maali, niin se on semmoinen hyvin kriittinen tilanne joukkueelle. Ja tietenkin ensi maalin jälkeen, kun esimerkiksi tämä Sportti nyt on tämmöinen nuori joukkue, niin täytyy luoda uskoa ja rauhoittaa sitä tilannetta ja tuota pikkuhiljaa sitten saada peli taas haltuun ja hyvin tuosta tilanteesta kuitenkin selvittiin. Risto 2-0 on kääntynyt tai käännetty 2-2, joka tässä vaiheessa syttyy taas toivonkipinen voitosta. Kyllä se syttyi. Kunnes sitten tuli tämä maali, siinä oli numero 7 Stefan Söderholm maalin tekijänä Juha Niemen syötöstä. 32-12 on pelattu ottelua. Ja nämä numerot jäivät myöskin voimaan sitten kahden erän jälkeen, joten aika tiukkaa oli tuo toinen erä. Jos verrataan ensimmäistä ja toista erää pelillisesti, niin kumpi oli parempi? Minun mielestäni niin me saatiin koko ajan peli haltuun enemmän tämän toisen erän aikana. Alkoi pikkuhiljaa luistelu kulkemaan ja hallittiin kyllä peliä. Mielestäni toisessa erässä niin me lakattiin luistelemasta ja pelin tempo oli muutakin aika lailla rauhallisempi ensimmäisen erän verrattuna. Se oli semmoista odottelua, että kuinka tässä ratkaisun tekee. Mun mielestä heikompi erä kuin ensimmäinen. Meiltä ainakin. Mutta numerot kuitenkin niukasti Sportille 3-2. Ja nyt ollaan tässä kolmannessa erässä ja yleisökin on pikkuhiljaa sitten päässyt lämpenemään. Tosin se huuteli yhtä sun toista siinä kahden ensimmäisen kerran aikaa, mutta tässä kolmannessa erässä vasta yleisö on ikään kuin päässyt vauhtiin ja massoittain ääneen. Maalia kaivataan ja kun Seinikäläiskuora aloittaa maalin huutamisen, niin vaasalaisenemmistö vastaa huomalla. Ja niin sitten jatketaan tätä taistelua. Sportti pelaa vajalla aika hyvää peliä, että semmoisia todellisia puhtaaksi pelattuja maalintekopaikkoja äskiäkku pystyy tässä luomaan. Niin tässä on nyt Kiviniemi
Kiviniemi on jäähylle. Seppo antaa syötön vasemmalle. Saa itse takaisin ja täällä tulee upean näköinen maali ja vajaalla tehty. Risto, miten kommentti? Se on meillä on mies luustelee kiinni tämän Sepon, mutta niin jättää työnsä kesken. Antaa miehen tehdä maali, vaikka on saanut sen jo kahvoihin. Ja se on aivan henkilökohtaisesti virheestä tuli maali. Tuossa tietenkin toi Jukka Seppo niin harhautti erittäin mallikkaasti. Käytti loistavaa tekniikkaa hyväksi ja harhautti, pelasi kaverille ja pääsi vielä itse tekemään. Niin, mutta nimenomaan siinä vaiheessa, kun sai takaisin syötön, niin meillä oli mies kiinni siinä, mutta niin ei kyllä, pystynyt kyllä, pitämään kyllä, sitä, että kyllä, siinä hävittiin niin, kaksi kamppaa. Pakin olisi tietenkin pitänyt ottaa se. Joka tapauksessa Seppo joutui itse jäähylle heti perään 8 sekuntia maalinteosta. Se oli tuollaista ilmeisesti vähän maalinteon jälkistä uhoa vai oliko vahinko? Ja nyt pelaa siis äskiekko 5-3 vastaan. Eikö se pitäisi olla aika varma nakki? Nyt äsken just pääsi meiltä 4. kaverikentä, nyt se on 5-4 vastaan. Aivan oikein, siinä Kiviniemi pääsi jo kentällä, mutta hetken pelasi 5-3 vastaan. Siinä kerettiin yksi paikka luomaan ja kun 5-3 vastaan pelataan, niin kyllä siinä tarvitsisi se paikka hyödyntää. Että kun se niin vapaa paikka saadaan jollakin pelattua, jos se oikein pelataan, mutta ei vaan onnistu. Ja vielä tämä 5-4 vastaan tilanne jatkuu hetken aikaa. Kokonaispeliaika pelattu 47 minuuttia, vähän yli kohta, eli 12,5 minuuttia jäljellä. Sieltä tulee laukaus, mutta Nesman saa sen haltuunsa. Ja sitten onkin aloituksessa jälleen numero 16 Reijo Kuusisto. Ja laukaus ja kavennus 4-3. Rämö maalintekijänä Kuusiston syötöstä. Se oli komea maali. Niin, siinä aloituksessa aina omassa päässä ratkaisematon riittää periaatteessa. Tuolla tavalla, kun se pystytään takamielellä pelaamaan ja siinä on maski, niin se on erittäin vaikea maalivahdilta torjuttavaksi. Ei oikeastaan ole muita mahdollisuuksia kuin hakee semmoinen paikka maalivahdilla, mistä se näkee sen laukauksen, mutta jos siinä on paljon kavereita, niin se on mahdoton päästä siihen näkemään. Ja siinä oli puolestaan toiseen päähän sitten 5-3 maalin syöttäjinä Ristimäki Österblad ja maalin tekijä Kiviniemi. 53-03 pelattu ja numerot 5-3. Kauan ei Seinäjoki ehtinyt tuossa 4-3 kutkuttavasta tilanteesta nauttia. Niin, tässä tämä Österbladianka luistelu erittäin voimakas tuohon tilanteeseen ja pelaa sen puhtaaksi Kiviniemelle, joka siirtää kiekon maaliin. Se on erittäin näyttävä maali. Ja 2 maalin ero taas sitten on jo aika vahva, kun pelataan 3. erän loppupuoliskoa. Vielähän tässä on toki aikaa 6.5-7 minuuttia, joten ehtii tässä tapahtua, mutta katsotaanpa nyt tarkkana. Siinä on ratovius vapaana, antaa vielä pikalle ja niin numerot 6-3. Katsotaanpa tämän maali uudestaan ja jospa Risto sinne analysoi. Siinä pelataan mies miestä vastaan, siellä on parit syntynyt ja siellä on meidän pakki ilman miestä maalilla, sitten lähtee vastaan ja Sportti pelasi hyvin, 2 miestä ottanut yhden meidän miehen ulos siitä ja se tilanne lähti aikaisemmin meneen, yksi mies on siellä tyhjänä meidän mies ja silloin kun niin kentällä olet ilman vastapeluria, niin väärin olet pelannut. Ja tässä ollaan sitten 6-3 lopunumeroissa ja lopussa ei peli maita kenellekään. Ei maita kerta kaikkiaan ja niin kuuluu loppuvielys. Ja Sport on voittanut äskiekon maaliin 6-3.
Tässä he ovat kummankin joukkueen kapteenit, Sportin Juha Ilkka ja SJK:n Jussi Laakso. Kysytäänpä Jussi Laaksolta ensin, mihin tämä ottelu ratkisi? No se ratkisi meidän jäähyyn eka erässämme ja toisessa erässä, kun me juttiin niin paljon vajalla kahdella pakkiparilla, että se puurutti puolustuspäin niin täysin. Ei saatu avaamaan enää sitten hyökkäyksiä. Olivatko jäähyt aiheellisia? No, sanotaan, että niin olisi voinut tasapuolisemminkin tuomita. Että me katsottiin, että me vähän kärsittiin, meillä vähän joka jätkällä naama auki korkealla maalla plattiin. Myös no, saatiin jäähyt. Juha Ilkka, allekirjoitatko tuon lausuman? Mä en lähde ollenkaan tuomaripeliä arvostelemaan. Siis tuomarit varmaan yrittää parhaansa ja me yritetään parhaansa. Ja tietysti siinä tulee aina erimielisyyksiä, mutta kyllä mun mielestä tuomarit tuomit ihan niin kuin ne on pitikin. Mistä mielestä se johtui, että Sportilla aukisi ikään kuin vasta kolmannessa erässä? Mä luulen, että me oltiin vähän kipsissä siinä, kun näin suuri yleisökin oli ja täällä on moni jätkä on niin kuin eka vuotta vasta ykkösessä ja vähän oli niin kuin kipsissä peli alussa, mutta sitten vasta kun saatiin muutama maali, niin se aukesi se homma. Väsyikö äsken? No puolustuspäässä ehkä hieman väsyi, kun jouttiin tosiaan kahdella parilla pelaamaan, mutta ei muuten, kyllä meilläkään kunto kestää. Mites mieltä olette ottelun tasosta noin kaikki? No, tää oli semmoinen paikalliskamppailu, että eihän nyt niin korkealle koho koskaan. Että. Mutta kovaa taistelua kuitenkin oli. Joo, yhden samaan kyllä. Tuolla ekan kerran saatiin taistella tänä vuonna oikein kunnolla. Kiitoksia jännityksestä ja hyvää jatkoa. Kiitos. Loppuyhteenvetona, mitä sanot Risto Kuusista tästä ottelusta? No, Sportti voitti se. Hallitti luista lienen. Ansaitsi voit. Olisiko tavannut toisenkin käydä, mutta näin kävin. Olisiko voinut käydä? Niin, no totta kai siinä 3-2 tilanteessa, kun SJK pääsi maalipäähän, niin siinä oli tavallaan ottelun taitekohta, me saatiin neljäs maali, niin se ei enää antanut mahdollisuuksia SJK:lle nousta sieltä. Se 3-2 tilanne oli hyvin kriittinen siinä mielessä, että meidänkin poikien asenne ja tämmöinen suhtautuminen peli näki selvästi, että tuli pientä hermostumista. Ja ote on kirpoumaan, mutta onneksi tehtiin se kaunis maali, ottelun komein maali, se 4-2, se vapautti lopullisesti joukkueen. Siinähän oli tilanne vielä 4-3. Joo, niin olikin jo, se 4-3 tilanne, joo. No entäs tästä eteenpäin sitten, miten SJK:lla on tulla tuunissa? Kyllä ne hyvin on, tästä jatketaan ja meillä on sunnuntaina peliä, eiköhän se hoidata ja itsenäisyyspäivänä se käännetään tappiin. Tai? Niin, tietenkin harjoittelu jatkuu tiiviinä ja valmistaudutaan joka otteluun erittäin huolellisesti ja tähdätään niin ylemmän sarjan otteluihin sitten, jotka lopullisesti kertoo näiden joukkueiden voimasuhteet. Kiitoksia näistä kommenteista tämän ohjelman aikana ja oikein hyvää jatkoa. Tuo Risto Kuusista mainitsema itsenäisyyspäivä on sikäli tärkeä, että me aluetelevisiossa teemme siitäkin jälkipelin. Sehän on ottelu SJK Sport ja pelataan Seinien uudessa hallissa. Mutta seuraava jälkipeli on jo 24. marraskuuta. Silloin Teuvalla painitaan vapaapainin SM-kisa ja niistä me teemme jälkipelin. Tulee aika myöhään, 23.35, mutta tulee joka tapauksessa. Tässä vaiheessa kiitoksia seurastani ja hyvää yötä.